kipsillä tuetaan maan kasvukuntoa ja samalla vähennetään ravinnevalumia vesistöihin. Kipsillä voidaan parantaa maan rakennetta, jolloin maa ja fosfori pysyy paremmin pellossa kasvien käytettävissä. Kipsi levitettiin meidän tilalla sen takia, että saadaan pysymään fosfori paremmin pellossa. Tässä menee Mynäjoki tosiaan tosi vieressä, ympäristönäkökulma yhten ison asian. Ja sitten toki myös se, että mun lähtee ylipäätään viljely ja tämä kasvukunnan ylläpito siitä, että saadaan ravinnetasapaino pellossa pysyy. Ja kipsi auttaa siinä kohtaa, kun pH on ylhäällä ja meillä on siellä kalsiumia liian vähän suhteessa magnesiumiin, niin me saadaan lisättyä kalsiumia ilman, että se pH nousee. Ja sitten se on myös osa viljelykierron kokonaisuutta. Että just levitettiin semmoisen lohkoon, mihin tulee sokerijuurikas ensi vuonna ja sitten taas SJT:n tutkimuksissa se on vaikuttanut taimipoltteen määrään vähentävästi, eli saadaan sitäkin hallittu paremmin. Kipsikäsittelyllä voidaan vähentää merkittävästi eroosiota sekä fosforin ja hiilen huuhtoutumista pellolta. Kipsin tilausprosessi ja kaikki tämä toimitushomma meni tosi kivuttomasti. Itse niin kuin kipsin tilaamiseen ja levitykseen kulus niin kuin isännältä tosi vähän aikaa. Ei tarvinnut muuta kuin urakoitsija soitti, että hän tulee levittää ja kasaha oli pellon reunaa viety, niin ei tarvinnut mitään sen suhteen tehdä. Suurin aika meni ehkä siihen taustatyöhön, mikä niin kuin omalla tilalla pitää jokaisen katsoa, että miten se sopii viljelykiertoon, ravinnetasapainoon ja valita ne oikeat lohkot, mihin se oikeasti sit sopii. Niin siihen suunnitteluun meni ehkä se suurin aika, mutta tämä itse tilaus ja toimitusprosessi niin ei ollut kuin muutama puhelu ja hetken aikaa koneella istumista. Kipsi sopii erityisesti savimaille, jolloin siellä saadaan niin kuin tehokkain vaikutus. Peltojen kipsikäsittely on helppo toteuttaa ja haluttu vaikutus saadaan 4000 kilolla hehtaarille. Tiivistymisen välttämiseksi kipsi kannattaa levittää kuivaan aikaan. Kipsin levityksessä voi käyttää lannanlevitysvaunua tai kostean kalkin levitysvaunua. Esimerkiksi meillä kipsihankkeessa kipsi on ilmaista ja verovapaata. Kipsilevitys meni meidän tilalla tosi hyvin, eli nyt oli tietysti sääolosuhteet tosi hyvät, maa kantoi hyvin, ei ollut mitään ongelmaa sen suhteen ja levitystasaisuuskin nyt oli mielestäni semmoinen, että ihan tavaraa kyllä oli joka paikassa ja oli nätisti levinnyt sinne. Kalusto ehkä aina semmoinen, että tietysti jos on haastavia sääolosuhteita, niin rengastuksen kaikkeen tämmöiseen pitää tosiaan kiinnittää huolta, että koska kuitenkin tehdään maanparannusasioita, niin silloin ei ainakaan sitä tiivistymää haluta lisää sinne peltoon saada aikaiseksi. Maan kasvukunnan ylläpito on niin kuin tilan tärkein pääoma. Ensinnäkin ylipäätään se peltohan on tilan tärkein pääoma ja sen ylläpito on erittäin iso osa just munkin tilalla. Eli saadaan pidetty pelto oikeasti tuottavassa kunnossa. Silloin kun se on kasvukunto kunnossa, niin se tuottaa myös haastavissa sääolosuhteissa paremmin niitä satoja. Toki tietysti ääriolosuhteilla ei hyväkään pelto välttämättä voi mitään, mutta ainakin edellytykset on aina paremmin niissä ääriolosuhteissakin tuottaa satoa. Kipsikäsittely auttaa kirkastamaan vesistöjä ja vähentää myös niiden rehevöitymistä. Mun mielestäni niin vesiensuojelu on yksi semmoinen myös, että mitä joka tilan pitää senkin takia miettiä, että kyllähän me kun me panostetaan tuonne peltoon, lannoitetaan sitä, sijoitetaan tuotantopanoksiin, niin onhan se tärkeää, että me saadaan myös sille sijoitetulle pääomalle vastine, eli sato sieltä. Silloin jos meillä on huono kasvukunto kautta sitten tosiaan tulee ravinnepäästöjä, niin silloinhan meillä valuu ne meidän sijoitetut tuotantopanokset pois sieltä pellosta, eli meillä ei saada vastinet niihin, niin se on aika semmoinen oleellinen tilankin kannalta, että sijoitetulla pääomalla oikeasti saadaan vastine. Ja totta kai sitten ympäristöarvot tietysti näin, kun me toimitaan kuitenkin luonnon ehdoilla täällä maataloudessa, niin onhan se kuitenkin yksi iso osa, mikä itseäkin mietityttää myös.